kaksi hetkiä, tätä olette kaikki odottaneet koko pitkän illan. Kiitos teille siitä. Antakaa aplodit myöskin itsellenne sekä myöskin baarille, joka just jakso käydä kuivaamassa kehään. Seuraavaksi illan pääottelu, jonka tulee tuomitsemaan, kuten kaikki muutkin ottelut on tuominnut, Markku Make Puulainen. Sininen kulma. Noin 300 ottelua. 9 ammattiottelua, joista 6 voittoa, 3 tappiota, amatöörimatseja, 11 kappaletta, tuloksena 1 Suomen mestaruus, 5 kertaa SM2, 5 kertaa SM3, edustuksia kansainvälisiä turnauksia maajoukkueessa. Hyvät naiset ja herrat, Sami Selesma! Ammattilaisena 36 ottelua, 26 voittoa, 16 tyrmäyksellä, 7 tappiota, 2 ratkaisematonta. Saavutuksina mainittakoon raskaan sarjan Suomen mestari 2008-2010. Alemman raskaan sarjan Euroopan unionin mestari 2011-2012. Euroopan mestaruushaastaja. Hyvät naiset ja herrat, Juho Härmän Häjy! Nyt otellaan 4 kertaa 2 minuuttia. Herrat, olkaa hyvä. Pohjapäin ulos!
Yeah.
Hyvät naiset ja herrat! Saviselle vaan juhlalapoja ja äärimmäisen paljon enemmän aplodeja mitä äsken! Aika kuin isukko tarvittaa. Kolmannella 1, 2, 3. Nyt! Pieni hetki meillä menee, että saadaan tuomari äänet laskettua. Mutta arvon yleisö kautta asiakkaamme. Iltahan ei pääty vielä tähän vaan hetken päästä. Pidämme pienimuotoisen huutokaupan. Huutokauppaamme Juhon nyrkkeilyrukka. Kaset, vai kuin se noin niin kuin tuolla pohjalaasittain sanotahan? Rasat. No nää sitten nyrkkeilyn rasat, mitä lähdetään kohta huutokauppaamaan. Niissä on kuulemma palovakuutus. Kukaan ei osta, se torppa ei pala kuulemma aivan niin helvetin nopeasti, miten se muuten palas. Ja tutkimme tuloksen. Ottelu on päättynyt ratkaisemattomaan. Kyllä me säilämme mitä aina lähteä oikeesti. Huutakaa nyt vähän se, ei tämmöistä näe niin kuin näe tarvitse koskaan. Ei näitä jätkiä vaan näe Jämsen koskaan ihan joka paikka. Saviselle vaan Juho Lapoja! Mitkä on noin niinku fiilikset? On erittäin hyvät fiilikset. Jäin tästä. Mä oon 3,5 vuoteen. Tää viimeisen ottelu on silloin poikkeuralla. Nyt tuli tää mahdollisuus tossa pari kuukautta sitten, puolitoista kuukautta sitten. Mä ajattelin mikä ettei. Tota noin, tiedä Juho. Entuudestaan tuolta amatööriajolta ja vuosien takaa fiksu kaveri. Ja otettiin niin sanottu herrasmiesottelu. Tuossa Juho on tärkeä ottelu tulossa, niin ettei päästä oli toisen yhteen eikä käy mitään haaveriin, niin oli sitten tämmönen fiksu matsi. Kiitokset Sami, mitäs Juhon aikana näin niinku matsin jälkeen, nyt kun on pikkusen kerran hengellistä satua? No oli se mukava tuollainen vaurikas, pikku rupea. Että kyllä se niinku tuo Samin kanssa puhuttiin tuolla takahuoneessakin, että jännitys on ihan samanlainen, että ottelet sä Euroopan mestaruudesta tai sitten täällä Jämsäkoskella, niin kyllä se jännitys kuitenkin hiipi sieltä kuitenkin puseroon, mutta mun mielestä ihan hyvä tuommoinen vaurikas ottelu, puoli ja toisin saatiin osumaan. Ja toivottavasti Samillekin vielä kipinä iski, että ottaisi vielä yhden matsin. Haaste on ilmeisesti heitetty niin sanotusti. Mikäli tulee vielä kyseisiä tapahtumia jonnekin päin tähän Keski-Suomen alueelle, niin nähdäänkö herrat vielä kehässä ottamassa niin sanottu revanssi? Ensinnäkin tää on hieno, kun tällainen tapahtuma on järjestetty, että kyllä niinku iso hatunnosto kaikille järjestäjille ja varmasti tämmönen tapahtuma liittyy niinku kökköporukkaa ja talkoo jengiä, niin ei näitä saa kasaa, että täytyy kyllä niinku iso hatunnosto, kun tämmöisiä tapahtumia estetään. Tää on ihan niinku huippu meille. No, Sami, suunnitelma. Ei mun mitään muuta sanottavaa, kun Juho sanoi, että oli hieno olta teidessä. Ei sanottu kaukaa kiinno kilpia, just ollut meidän aikaa. Oli oikein itselläkin kutkuttavaa tunteen, niin tällaisen hienot jännitys.
jännityksen väreet, mikä tähän otteluun tulee. Eihän siinä. Paastelähän... Ei itse asiassa vielä Paastelä jätkiä yhtään mihinkään. Juho mä joudun jättää tänne. Sami mun Paastelä. Ei muuta kuin raikuvat aplodit Samiselle vaan! Juho mun on päästy vielä vihkaan, elikkä nyt meillä on meininkinä semmonen, elikkä tota... Nyt on sitten taas harvinaista herkkua Jänsänkoskella tarjolla. Kyseiset rukkaset, ei kun rasat. Sori, ne oli rasat. Työjarru, mikä ei se tästä liikaa. Kyseiset työjarrut on remikertoksella varustettuna. 400 euroa ensimmäinen. 400 euroa toinen. Ja 400 euroa ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. Koskas, pitipäs sattua. Saatko mennä nyrkkeliä miehelle kyseiset rukkaset. Ja jos joku ei sato tunnistaa kuka ne osti, jäämme se boksingin Raikka Lahtinen. No Raikka, mihinkä tarkoitukseen menee? Meneekö omalle seinälle vai meneekö salin seinälle? Tähän nää menee omalle seinälle, nää on opetettu lyömään. Ole lyödään, ensi vuonna kun pääri lähtee soittelemaan tän. Elikkä ensi vuonna vissiin tapahtuma on luvassa, koska Raikkakin on tulossa tänne hakkaamaan. En mä tiedä, ketäs tulee tänne muksiin, jos tänne ketään muuta on, niin tulkaa nyt joku ainakin paikka. Tuuks sääkin? Juho lupas, jos Raivo tulee, niin kyllähän Juhokin tuloo, totta helvetis. Nyt se vielä saadaan oikeesti tehdä kaikkien muutaman läsnäolijan kesken, saadaan vielä ihan todistetusti. Tuleeko sinä ensi vuonna, jos tällainen tapahtuma järjestetään tähän, niin ottaa tukko puksilahan? Ja tämä on ristus niin komea tapahtuma, että tänne on pakko tulla. Jos ei vaan ette vaan mitään ottelua, onhan se varma. Ja ei muuta tarvitse raikataan Apoliin ja Apoliin Juholle. Ja iltahan ei päätä vielä tähän, vaan seuraavaksi meillä lautalle nousee Matt Crow, joka soittelee epämääräisen näköistä rockettirollien kautta jäävy musiikkia. Olkeepa hyvä. No niin, Juho Haapo ja ottelu takana Jämsänkosken pimenevässä ja viilenevässä illassa. Miltäs tuntuu otella tämmöisessä ulkoilmatapahtumassa? No oli hieno kokemus. Ensimmäistä kertaa ulkoilmatapahtumassa näin niinku Suomen kamaralla. Että Italia sotteli edellisen kerran Silvio Brancoa vastaan ulkoilmassa. On tää happi kulkee kivasti. Joo, yleisö tuntui viihtyvä. Oli näyttävää nyrkkeilyä. Erityisesti pisti silmään toi sun lähiottelu. Sieltä tuli kyllä teräviä vartaloiskuja, mutta Selesmaa Samilla oli käsivarret paikoillaan ja ei lähtenyt ilmoja pihalle. No joo, ei siinä. Ja kyllä siinä nyt tietysti sillai, Samillakin vähän ottelutaukoa näin, niin otettiin semmonen siisti vauhdikas ottelu, että mutta kyllä se silti Samin kanssa juteltiinkin tuossa pukkarissa, että kyllä se niinku tämmönen näytösottelukin, niin kyllä se peroset alkaa pörrätä siellä vatsassa, vaikka kuinka tietää, että ei tässä nyt ihan hampaat irves mennä. No niin, sulla alkaa tästä nyt sitten valmistautuminen reilu kuukauden päästä olevaan tärkeeseen otteluun siellä. Ei muuta kuin tsemppiä treeneihin ja kiitos vierailusta tänne Jämsänkoskelle. Ja toivotaan, että voitto tulee ja ura jatkuu sitten syyskuusta eteenpäin. Kiitoksia. Ilo oli mun puolella. Tää oli mukava käydä. Kiitoksia.